Niiden rannoille maantieteellinen sijainti lähempänä harmittaa, kun tuo edelleen isoimman paineen turvapaikanhakijoista. 2 vuotta sitten lähes 10 vuoden väännön jälkeen EU-maat saivat politiikassa yhteistyötä jo vuosikausia. Vuonna 2015, kun EU kohtasi suurimman pakolaiskriisin sitten toisen maailmansodan, EU-maiden turvapaikkajärjestelmän puutteet ja ongelmat paljastuivat. 90-luvulta peräisin oleva niin sanottu osoittautui epäoikeudenmukaiseksi. Ned Miller, From a Jack to a King, and if you've got one of those songs you want to pass on to your kids, or perhaps your mum and dad pass it on to you from the 60s, all you got to do is to email in tonyb@bbc.co.uk. It's your choice now. Right, what would you like to hear from the 60s? Just text in 88 to 91. Nelson meets. It's Shaka Khan. It's always lovely talking to you. Ahead of a headline performance at this year's Radio 2 in the Park, Shaka Khan dropped into the studio. Som har stjärna för att mätta behovet av nya inlägg. Och dessutom har det lagts in 2 nya underkategorier som heter Bib Gourmand och Selected, som är restauranger som inte är bra nog för att få en stjärna men som ändå får vara med i guiden. Det är ju lite motsägelsefullt. Bib Gourmand, det låter som en sån där... Ministeri Pedro Sanchez on niittänyt mainetta kansainvälisissä vasemmistopiireissä, mutta kotimaassa hänen suosionsa on alhaisen valtakauden aikana. Progressiivinen politiikka ei riitä enää vakuuttamaan edes kaikkia vasemmistoja. Sen jälkeen, kun julkisuuteen tulivat hallitukseen ja pääministerin lähipiirin kohdistuvat lukuiset korruptioepäilyt. New Niall Horan, that is Taste So Good on BBC Radio 1. 7, it's James Cusack with you, hello. Of course, Niall's mate, Harry, kicked off his tour last night, didn't he, Wembley? Hi to you if you are going to one of them dates. And the WhatsApp is 03700 100 100. Nice one, a few messages. Hello to George, he's got in touch. He says, hi James, hope you're having a great start to your weekend. Loving the show and the music. I'm just working this weekend, but I only went and passed my driving.